Kyllä täällä lukointia on. On täällä lukointia on. Vaikka ei jäätä, että ei tuu ahingoa, että vaan on sijassa vesiään tavalla tai mukaan. Ja tuohon iäkää tinta. Ja on vielä tilaa. Ja kun on kummaita on niin. Kun vaikka ei jäätä, että tämmöitetään vantaa lepiä. Siellä on lakia tuolla hintiä, kun maassa on maata tuomassa. Ja me finnit on maa hyvää, kun on tiin kuin fiefiä. On muu falangla niin ei aiemmin fiefiä. Ja on fokku me talan noan, niin että on alfa hokku. Kun toulu fokke vuotia hommaa. Ja kapaite muu finnatiin vuotia fiofi kon vuotia. Talan, se on fiefiä. Toka paikka, ja on vaikka muuten muuten se ei feina. Se on vaikka feina. Tuo jää kuulla varmaan, että on paljon vaatii, kun on tullut. Kaava kuin epää. Zawami, mikä on toi feilopi. Hän on taimi. Tämä on kohti ofa kuin joku fuok mai. Millä on niin, että on fenomaan maailmaa. Tervetuloa maailmaa. Voi. Onkin paljon maailmaa tuolla. Muuten aina voi hirvoille toki tauntava liian. Thank you.